Te olette perusteellinen mies, Broterus. Lähetämme teidät perustamaan lähetystöä Santiagoon, Chile. Presidenten är död. Sano Tapani suoraan, onko tänne teille tullut turvaa hakevia? Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Ootko menettänyt järkes? En mä nyt voi heittää näitä kadulle. Se on kuolematuomio saman tein. Edelstaam ja Ruotsi auttavat näitä ihmisiä. Miksei me? Donde yo camino es territorio sueco. El marido de esta mujer finlandesa ha sido arrestado. ¿Dónde están las armas? Tienes mujer, ¿cierto? Yo te aseguro que ella no aceptaría que tú te estuvieras involucrando en esto. Meillä on yksinkertaiset ohjeet, joista ei poiketa jokaisessa lähetystössä. Mulla on ikävä sua.